Yllättävän moni jalankulkija suhtautuu suojatien ylittämiseen asenteella: minulla on oikeus toimia niin kuin itse haluan. Turussa asian puututtiin, koska piittaamattomasta liikennekäyttäytymisestä tulee poliisille jatkuvasti valituksia. On se harmillista, että 90-95% varmasti kevyen liikenteen käyttäjistä noudattaa liikennesääntöjä, mutta se muutama prosentti sitten näkyy ja kuuluu ja niistä tulee meille valituksia sitten kanssa, että minkä takia te ette siihen puutu. 10 euron suuruinen rikesakko on pieni, mutta poliisin mielestä kuitenkin riittävän suuri. Tuntuu, että se on ihan riittävän tehokas, sen verran ihmiset siitä kiukkuisia on. Närkästyminen on jalankulkijan tyypillisin reaktio, kun sakko rapsahtaa kouraan. Valitettavan usein asenne on, että eihän säännöt nyt minua voi koskea. Todennäköistä se on näin, että siinä on joku tämmöinen, että tuntee, että nyt on puututtu mun tähän kansalaisoikeuteen liikkua vapaasti ja sillä tavalla, kun mä itse haluan. Oletko koskaan kävellyt päin punaista? Joo, kyllä itse asiassa aika useinkin tulee kävelty punaisiin päin. Että... No miksi? En mä oikeastaan tiedä. Ei varmaan on hirveä kiire aina. Ei jaksa odotella, että ne vaihtuu ihan sen takia. Mitä mieltä olet siitä, että jalankulkija voi saada 10 euron rikesakon, jos kävelee päin punaista? No tavallaan se on hyvä, koska se on ihan jalankulkijoiden oman edun parhaaksi, ettei kävele punaisiin päin, ettei auta alle, mutta toisaalta on se vähän turhaa kyllä. Miksi? No niin moni kävelee punaisiin päin, niin poliisi taisi olla täällä jatkuvasti sakottamassa. Että... Ja etelässä saadaan vähän esimakua talvesta ensi yönä. Pekka kertoo siitä kohta tarkemmin. Ja 10 lisää uutisia seuraamme totta kai lisää tuosta Turun välikohtauksesta, josta pääministeri Katainen selvisi siis onneksi säikähdyksellä. Näkemiin. Näkemiin.